Tjeena ja tervetuloa taas vlogin pariin. Tuossa ehkä pari kuukautta sitten mulla tuli tämmönen tarjous, että pääsis tekemään vähän growth hackingia. Ja mä saman tien aloin miettiä, että mikä tää growth hacking on. No nyt mä oon tätä tehnyt vähän aikaa ja oon siitä vähän viisaampi. Mä ajattelin, että tekin voisitte saada vähän tietoa tästä, mikä tää growth hacking on. Ja mulla on täällä erittäin hyvä vieras, nimittäin Justus. Justus voi kertoa vähän itsestään, mutta lyhyesti Justus on siis Reaktorin growth hackaaja ja kerro vähän itsestäsi. No mitäs, mä oon ollut nyt parisen vuotta semmoisessa kuin Elisan kasvutiimi, joka on tämmönen Elisan verkkokauppaa keskittynyt growth hacking tiimi. Ja me ollaan nyt viimeiset pari vuotta sitten yritetty tehdä parempaa verkkokauppaa ja semmoista, joka palvelisi asiakkaat oikein. Joo. Ja oikeastaan, mikä nyt on tuossa tiimissä hienoa, on se, että me voitettiin just semmoisen Best Performing Team Award tuolta Blue Arrow Award-skaalasta, joten se on ollut ihan siistiä nyt. Että joo, siellä oli aika moniakin tiimejä mukana, että joo. Oikein hieno palkinto. Joo, mitä se growth hacking nyt oikeastaan on? Mm-hmm. Eli justiinsa se, että miten tämä nyt eroo taustasta, että munkin tausta on niin kuin ohjelmistokehittäjä ja koodaan, mutta mikä oikeastaan tekee growth hacking on se, että me tehdään niin kuin palveluita ennemmin sillä tavalla, että meidän on pakko todistaa, että asiat, joita me tehdään, on hyödyllisiä. Eli me lähdetään siitä, että kaikki asiat, mitä me tuodaan tähän hommaan, niiden pitää todistaa, että ne toimii paremmin kuin se alkuperäinen. Mm-hmm. Joka sitten muuttaa vähän sitä, että sen sijaan, että meillä on ennalta päätettyjä asioita tai jonkunnäköinen backlogi, mitä me vaan tehdään pois, niin meidän on pakko mitata ja löytää sen mittauksen kautta ne hyvät jutut. Joo. Devaajan näkökulmasta, niin onko jotain työkaluja tai tällaista, mitä te käytätte? Mitkä on tavallaan ne jutut, mitä te käytätte päivittäisessä duunissa? No oikeastaan ehkä tärkeimmät no tietysti on silleen, että on jonkunnäköinen analytiikkasovellus, johon laittaa, ja Google Analytics on nyt varmaan ehkä paras ja helpoin kaikille, koska se on ilmainen, se saa käyttöön, sitä käytetään jo valmiiksi aika paljon. Joo. No sitten toinen asia on semmoinen kuin Google Tag Manager, joka auttaa meitä tekemään nopeammin asioita. Eli se on semmoinen palvelu, jonka avulla sä pystyt tuomaan, niitä kutsutaan tageiksi, mutta sä pystyt tuomaan periaatteessa julkaisemaan nopeammin pieniä muutoksia sun verkkosivulle. Ja just auttaa tosi paljon siinä kohtaa, kun sä huomaat, että no voi vitsi, että mä haluaisin tietää, että kuinka moni ihminen klikkaa tota nappia ja sen jälkeen tekee jonkun asian, vaikka jättää sähköpostinsa. Joo. Niin se Tag Managerin avulla sen sijaan, että sun tarvii tehdä tuotantoon muutoksia, niin sä voit Tag Managerin avulla tehdä ne muutokset ja lähettää niitä analytiikka-eventtejä. Aivan. Joo, aivan. Sä olit aiemmin, käytit titteliä software developer, mutta nyt sä oot growth hacker. Mitkä ne on ne tavallaan ne erot, vai onko siinä mitään eroa? Mikä siinä on se, mikä softakehittäjä kiinnostaa tämmöisessä growth hackailussa? Miksi ylipäätään kehittäjä lähtee growth hackailemaan? No oikeastaan mulle se juttu oli siinä, että mä oon jotenkin aina ollut kauhean kiinnostunut siitä liiketoiminnasta siis takana, että kun me tehdään yleensä aina, niin kuin, ja varsinkin konsulttina, kun sä teet softaa, joka jollain tavalla parantaa tai tuottaa niin kuin enemmän hyötyä kuin mitä sä maksat, joo, niin just tämän optimointi. Ja sitten just se kysymys, että no, mutta mistä me tiedetään, että se työkalu, mitä me tehdään tällä hetkellä, on hyödyllinen. Mm. Ja se on itse asiassa tosi vaikea kysymys. Ja tätä kautta niin kuin sit se growth hackkaaminen vaan niin kuin rupesi syntymään, kun me kysyttiin tätä kysymystä siellä tavallaan, kun kehitettiin Elisan verkkokauppaa, mikä tekee, mistä me tiedetään, että nämä meidän muutokset on hyödyllisiä, mistä me tiedetään, että näitä käytetään. Aivan. Ja sitten se pikkuhiljaa niin kuin siitä lähti, ja sitten itse asiassa sitä kautta törmäsin tähän growth hacking-termiin, että on myöskin semmoinen helppo tapa näyttää vähän, herätellä sitä, että nyt tehdään vähän eri tavalla kuin aikaisemmin. Mm-hmm. Et sinänsä mä en näe, että tässä sinänsä tarvii sen kummempaa erikoisosaamista ja muuta. Se on vaan se, että rupeaa niinku tavallaan muuttaa sitä kysymystä siitä, että miten me tehdään tehokkaasti nämä ominaisuudet ja pidetään huoli, että ne ei mene rikki, niin siihen, että mistä me tiedetään, että nämä ominaisuudet, mitä me tehdään, tuottaa hyötyä. Joo. Toi on mielenkiintoinen ja toi on ehkä semmoinen asia, mihin mä oon aiemmin kanssa törmännyt, kun ollut kehittäjä. Kun sä oot koodannut jotain projektia, niin sä et välttämättä tiedä, miten hyvin se sun koodaama juttu toimii oikeasti siinä oikeassa ympäristössä. Et se on ollut mun mielestä ainakin tosi mielenkiintoista, että saa vaan esimerkiksi pääsy sinne Google Analyticsia ja pystyy katsoa sieltä. Että myöskin se kehittäjä olisi osana sitä niin kuin kasvua ja sitten niin kuin miettiä, mikä olisi semmoinen niin kuin järkevä asia tehdä.
Ja musta tuntuu, että se on just ollut tosi vahvasti nyt muuttumassa, että kun puhutaan, että ollaan niin kuin, moniosaajatiimejä ja tiimiä, joka voi tehdä niin kuin suunnitella, toteuttaa ja viedä tuotantoa asioita niin kuin softakehitys, niin musta tuntuu, että tämä on vaan niin kuin seuraava askel siitä, että kun on aikaisemmin ollut se, että ollaan päätetty, mitä tehdään, ja sitten IT alkaa toteuttaa sitä, ja sit myöhemmin on tullut, aika usein on käyttöliittymäsuunnittelijoita ja visuaalisia suunnittelijoita, ja ne on itse asiassa ollut jo pitkään niin kuin aika lähellä liiketoimintaa haastamassa ja kysymässä, että miksi tätä tehdään, mitä täällä tavoitellaan. Niin oikeastaan mä näen, että se on vaan menossa askel sinne ketterämpään suuntaan, että nyt sen sijaan, että sulla on niin kuin, että nämä suunnittelijat, jotka toimii liiketoiminnan ja sen tuotteen välissä, niin oikeastaan saataisiin koko tavallaan konkkaronkka saman pöydän ääreen miettimään, että no, mutta mikä olisi niin kuin halvin keino, nopein keino ja paras keino löytää niitä ominaisuuksia, jotka tuottaisi niitä hyötyjä. Aivan. Mä googlasin, että tämä growth hacking-termi olisi startup-maailmasta. Että siellä varsinkin panostetaan kasvuun. Miten sä näkisit, että tämmöisessä isossa organisaatiossa, kuten Elisa, niin miten tämä growth hacking istuu sellaiseen organisaatioon? Toi on tosi vaikea kysymys. Oikeastaan niin kuin growth hackingissa ei kannata liikaa niin kuin tarttua siihen niin kuin kasvun hakemiseen. Okay. Se on oikeastaan, niin kuin sanoit, niin startup-maailmasta, koska yleensä kaikki helposti startupit puhuu siitä, kuinka paljon ne haluaa kasvua ja mistä ne löytäisi seuraavat 1 miljoonaa asiakasta ja saisi hyvät kasvuluvut esittää, että ne pystyy hakemaan riskirahoitusta. Loppujen lopuksi tarkoitus on kehittää sitä liiketoimintaa. Ja oikeastaan mä näen sen, että mä itse uskon, että tämä tulee katomaan tämä termi silleen niin kuin ehkä 5 vuoden kuluessa. Tästä tulee vaan osa sitä tekemistä. Ihan niin kuin tavallaan ketterä, oikeastaan niin kuin, on vähentynyt se, että halutaan sinänsä ketterää ohjelmistokehitystä, tai se ei ole enää niin iso kulma, millä aina liikutaan, että siitä on tullut tavallaan normi, millä tavalla tehdään. Että jos tehdään ohjelmistoja, niin tehdään ketterästi. Sulla on tavallaan tiimi, joka pystyy itse vaikuttamaan asioihin. Eli käytännössä tämä on niin kuin tapa päästä lähemmäs sitä liiketoimintaa ja ymmärtää sitä. Että myöskin kehittäjällä ja koko tiimillä olisi mahdollisuutta vaikuttaa siihen. Ja että olisi se oikea data siihen. Joo. Ja just se tekee sit paremman just sen takia, koska toisaalta myöskin, jos sä oot hyvä kehittäjä, niin ei sulla välttämättä aikaa paneutua niin paljon kaikkeen liiketoimintaan riippuvaisessa, että välttämättä ymmärrä niitä kaikkea, eikä sun välttämättä pidäkään. Sulla voi olla hyviä mielipiteitä siihen, ja just se, että miksi kannattaa tehdä yhteistyötä niin kuin suunnittelijan, kehittäjän ja liiketoiminnan välillä, on se, että kehittäjät pystyy yleensä kertoa, että mikä asia on nopein ja helpoin tehdä. Ja tämä on taas semmoinen juttu, että liiketoiminnalla saattaa olla hyvinkin monta eri arvausta, mitkä voisi tuottaa lisää niin kuin hyötyjä firmalle tai siihen projektiin. Mutta ne ei välttämättä ole, ne ei ole niin kuin ne oikeat henkilöt arvioimaan, että mikä kannattaa tehdä ja missä on vähiten riskejä. Ja taas se on se kohta, missä minkä takia sun kannattaa pitää kehittäjät lähellä, jos sä oot esimerkiksi product owneri tai product manageri. Koska sitten sä saat hyvää feedbackia, että missä on vähiten riskejä, mikä kannattaa tehdä esimerkiksi ekana. Koska just se, että jos sä teet jonkun asian, joka tuottaa esimerkiksi lisää niin kuin voittoa, niin sitten toisaalta sulla on myös enemmän tavallaan, niin kuin sulla on kannattavampi tuote, johon sulla on varaa panostaa enemmän sen kehittämiseen, joka pikkuhiljaa niin kuin lumipallomaisesti vaan kehittyy niin kuin Sitä mä mietin niin kuin omalta näkökulmasta ja Mondayn näkökulmasta, että onko semmoisia niin kuin pieniä steppejä, mitä voi tehdä, jos haluaa lähteä vähän niin kuin growth hackkäämään ja miettiä, just niin kuin sä kuvailet, niin miettiä vähän tuollaista, että onko sulla heittää joku, että mikä voisi olla niin kuin semmoinen eka steppi, että kokeile ainakin tätä? No oikeastaan niin kuin yksi tosi hyvä asia, varsinkin jos perustaa on niin kuin nuori yritys tai pienyritys, niin semmoinen, mikä ei vaadi ihan kauheasti niin kuin voimia, on sähköpostilistojen kerääminen. Se on yksi niin kuin kautta aikojen, jos sulla on laadukas sähköpostilista, se on tosi tehokas markkinointikanava. Ja se on myös semmoinen asia, että se on tosi helppo lähteä keräämään sitä. Oli sulla oikeastaan millä tavalla, riittää, että sulla on verkkosivut, niin oli se oikeastaan millä tavalla tahansa toteutettu, niin sinne pystyy suht helposti lisäämään niin tuon sähköpostilistan keräyksen. Aivan. Ja tämä on tämmöinen asia, mikä kannattaa niin kuin helposti lähteä, että mistä sä saat ne ihmiset siihen,
miten sä pidät huolen, että ne on semmoisia ihmisiä, jotka on kiinnostunut sun liiketoiminnasta. Joo. Ja just tässä se, että laatu korvaa määrän, että useimmiten monesti varsinkin, niin jos miettii Mondayn näkökulmasta, niin teillähän on tärkeämpää, että löytäisitte esimerkiksi 3 tyyppiä, jotka on arvokkaita, kuin se, että teillä on 100 ihmistä, jotka on vähän kiinnostuneita. Joo. Niin etsii, että missä kohtaa teidän kannattaa niin kuin laittaa se sähköposti, että kysyy ihmisiltä sähköpostia, että ne on tarpeeksi kiinnostuneista teitä, että ne uskoo, että ne saa teiltä relevanttia sisältöä. Joo. Toi on kyllä tosi mielenkiintoinen ja mä luulen, että toi on kyllä semmoinen asia, mitä meidän pitää nyt mahdollisimman nopeasti saada pihalle. Et just kun me katsottiin tätä aiemmin, niin vaikka meidän vlogijakso, niin sieltä tavallaan puuttuu semmoinen, että sä oot katsonut sen sisällön, mutta sitten sen jälkeen niin me haluttaisiin tietysti tietää vähän siitä tyypistä. Niin yksi helppo tapa, mitä me voitaisiin nyt tehdä ja mitä me varmaan tullaan tekemään, on, että videon lopussa olisi vaikka linkki, mistä sä pystyisit tilaamaan meidän uutiskirjeen. Joo. Että toihan olisi äärimmäisen hyvä juttu. Toi on tosi hyvä juttu. Itse asiassa tuossa tavalla, että te näytätte myös semmoista hyvää growth hacking mentaliteettia on se, että on parempi mennä pienin askelin oikeaan suuntaan, kuin yrittää niin kuin etukäteen saada tietää se, että kun te saatte jotain asiaa toimii ja joku asia menee hyvin, niin sitten mietitte, että mikä se seuraava askel, pieni askel siihen on että tästä esimerkiksi V-logista saa enemmän irti. Onko sulla mitään, mitä sä haluaisit kysyä multa? No oikeastaan mua kiinnostaa eniten, että minkä jakson lopussa pystyy liittyä teidän uutiskirjeeseen. Ehkä me saadaan jo tämän jakson loppuun. Noniin. Pitää nyt viikonloppuna koodaa. No mutta hyvä. Yes. Hei, mahtavaa. Kiitos Justus, kun pääsit mukaan. Hei, ei mitään. Kiitoksia, että kutsuitte. Me nähdään taas ensi viikolla. Kiitos oikein paljon, kun katsoitte. Nähdään. Moi moi. Moikka.